No niin, löysin tänne sittenkin paskoista ohjeista huolimatta. Tervetuloa taloon, Chalmers. Parempi valmistautua hyvään lounaaseen. Joo. Voi nakkimakkara, paisti meni ihan perseelle. Mutta mitäpä jos ostaisinkin pikaruokaa ja sanoisin, että se on minun tekemää ruokaa. Hohoho, oletpa viehkeän veikeä, Seymour. Skinner with his crazy explanations. The superintendent's gonna need his medication. When he hears Skinner's lame exaggerations, there'll be trouble in town tonight. Seymour! Ylitarkastaja Chalmers, minä vain tein tässä tällaista treeniä, isometristä harjoittelua, mukavaa. Minkä takia sun uuni savua noin paljon? Juu, ei kun se on höyryä meidän höyrytetyistä muikuista. Höyrytetyt muikut. Huhhuh. Toivottavasti täällä tykätään höyrytetyistä kinkuista. Minä luulin, että me syödään höyrytettyjä muikkuja. Oi ei, minä sanoin, että höyrytetyt kinkut, se on meidän nimi hamppareille. Teidän nimi hamppareille on höyrytetyt kinkut. Joo, se on murre juttu. Ai jaa, mikä murre? Savosta päin. Ai jaa, no minä on kuule Kuopiosta, enkä ole kyllä koskaan kuulkaa tommosesta. Juu, ei Kuopiossa, kun se on Mikkälistä päin. Ai jaha. Nämä hampparit on aika samanlaisia kuin mitä ne syöttää Krusty Burgerissa. No ei nyt sentään. Tämä on kuule vanha suurresepti. Niin siis höyrytetyille kinkuille. Niin. Ja te kutsutte niitä höyrytetyiksi kinkuiksi, vaikka ne on selkeästi grillattuja. Kuule, tiedätkö kun... Tiedätkö sun minä... Odotatko ihan hetken? Joo, totta kai. Sepä olikin kaikin puolin mukavaa, mutta nyt on kyllä aika mennä nukkumaan. Joo, niin minunkin varmaan pitäisi. Mitä helkkaria tuolla tapahtuu? Revontulija. Revontulja? Tähän aikaan vuodesta, tähän aikaan päivästä, täällä päin maata. Ja pelkästään teidän keittiössä. Niin. Voiks katsoa? Ei. Seymour! Sauna palaa! Ei kun valot maan tanssii. Täytyy sanoa, Seymour, sinä oot aika eriskummallinen jäbä. Mutta hyvin höyrytät kinkut. Auttakee! Auttakee!